No vihdoin uutta videoa. Sama lelu, tuplateho, tälle 30 jouleen. Vakio kudit ja vittu kaasu maahan. No. Uusi kaasu. No niin, juokse. No blades, fuck you, U7. Vittu ei ampu kylkiluuhun. Ai saatana, tapsit just tohon. Ainakaan alkumustelma on niin paha kuin silloin viime kerran. Tohon luuhun. Ota nyt se toinen pyssy vielä ja ammu sille. Eikö sulle mikään riitä? Kyllä masokista. Ammutaan vielä